juhlat ovat loppuneet ja viimeiset vieraat lähtemässä. Kuunnellaan vielä hetki päiväkirjaa aikojen takaa. Päivä 70 autossa. Tämä päivä meni täysin autossa istuen. Nousin 4 kertaa pois 18 tunnin aikana. Syötiin hotellilla aamupala ja lähdettiin neljä kertaa, kun menin autosta pois, niin 2 kertaa vessaa ja 1 syömää ja 1 muuten vaan haukkaa happea ja kävelee. Kirjoitan nyt pimeässä autossa keskiyöllä ja vielä 2 tuntia, että ollaan kotona. Eksorentta. Päivä 71. Nukkumista ja kotona chillausta. Nukuin 3 asti iltapäivällä. Siitä lähtien en ole tehnyt paljon muuta kuin nuudelit ja ollut koneella ja lepäillyt. Varmaan kohta katon näitä läksyjä tai jotain. PS. Opiskeltiin illalla dominkaa. Eksorentta. Päivä 72. Vihdoin kouluun plus harkat plus kisat. Olin tosi aktiivinen koulussa, kun piti vähän ottaa kiinni. Annoin Clarylle JP YMS suomalaista purkkaa ja Claire lupasi tuoda mulle amerikkalaista joku päivä. Ai niin, sit käytettiin iPadia luokas, niin otettiin kaikki hulluja kuvia sinne ja laitettiin taustakuvaksi. Oli telinen voimistelu meet, kun en kisannut, kun en ollut eilen harkois. Kuitenkin coach C toi mulle aamulla uudet vaatteet, North Face takki ja gymnastics yoga pants. Kuvasin muiden suoritukset. Sit sieltä kävelin koulun taakse marching band harkkoihin. Tai myös tätä reagointia tähän päiväkirjaan, niin mä en todellakaan muistanut, että mä oon kuvannut näitä toisten suorituksia. Et siitä on varmaan saanut vähän kuvausintoa tai jotain sitten. Niin kävelin koulun taakse marching band harkkoihin. Kuulin, kun niiden johtaja raivosi yhdelle pojalle ja huusi sen ulos sieltä kentältä. Kotona paistoi munakast ja katsottiin Monk. Monk on tullut Netflixiin just vasta. Katoin sitten pieneen. Pitäisiköhän katsoa sitä? PS. Liipas on yksi poika, joka aina puhuu mulle. Vähän outo, mutta en aio olla nirso kavereiden suhteen. Ja Laura sanoi tänään mulle, että se rakastaa mua, kun se tuli tanssiin mun eteen ja olin silleen, että kiva se yli tanssi. Tykkää, jos tää ei oo liikaa. Päivä 73. Awesome day. Tänään oli vaan tosi hyvä päivä. Aamu ei alkanut lupaavasti, kun olin vielä sängyssä host-sisko sillä, että let's go. Ja hyppäsin ylös, puin, pesin hampaat, lähin. Ei kuitenkaan oltu myöhässä. Laitoin meikit ja hiukset ennen ekaa tuntia. Ekal tunnilla tehtiin beikeleitä. Huomenna saadaan syyä. Lempparitunti oli kuitenkin vika, eli athletic training. Tehtiin joku ryhmätyöjuttu. Tein sen Andrewn kanssa. Andrewn kanssa, ja se on tosi hauska luokka. Andrew kertoi vähän sen football-jenkkifutisurasta YMS ja näytin Clarylle mun listan, kun yritän koota 25. Joku merkki, ei dollarin merkki, mutta joku merkki. Yritän koota 25 quarters, eli noita 25 senttisiä osavaltioita, ja yksi Rasheem oli myös kiinnostunut niistä. Se on hassu, kun se aina räppää ja vetää jotain omaa. Ai niin, ja lounalla istuin Mattin kanssa. Se oli hauskaa. Se vaikuttaa ujolta, mutta puhuukin koko ajan. Ei ollut harkkoja. 6:30 p.m. oli tanssia.
meni suht hyvin. Varsinkin soolos edistyin vähän ja ryhmätunnilla muutenkin loistan aina. Luiks mä tän jo? Sitten katsottiin vielä Hostiskan kanssa Water for Elephants. Ihan hyvä leffa, mutta sen naisen olisi pitänyt kuolla, ettei olisi ollut niin ennalta arvattava. Tosi hyvä päivä oli. I'm so happy. Terveiset 16-vuotiaalta itseltäni elokuvakriitikolta. Ennen kuin haluatte lähteä kotiin täältä juhlista, niin luetaan vielä viimeinen osuus tältä erää. Ja tämän jakson nimi on semmoinen Beville Girls. Ja tämän on kirjoittanut tämä Claire, josta mä oon maininnut täällä jo muutaman kerran. Niin katsotaan mitä Claire on kirjoittanut. Dear friends of Rita. Hello, my name is Claire, and I'm Rita's really hot friend from America. I just wanted to say hi, and that you guys should all come visit America, because it's awesome. Except everyone here is fatter. LOL. Anyways, ei tarvitse sanoa, mutta ainakin kaikki on isompaa niin kuin stereotyyppisesti, niin ehkä sitä tarkoitti. I really wanna come to Finland and meet all you guys, because if you're friends with Reetta, you must be pretty fun. Reetta said everything here is a lot more uptight and strict than it is at your school. Alright, I'm getting a little off topic, haha. I just wanted to say hi and that you guys should all send me friend requests on Facebook. Okay, have a wonderful life. Love your new American friend, Claire. Siinä on hyvä päättää tämä päivä. Ja sitten, hei!